Kylläpä jo neitsiä naurattaa. Niin, alkaa selkä olla paremmassa kunnossa jo. Vielä on kipuja tuolla molemmilla puolin, mutta ei enää sitä semmoista riipivää, repivää, jyystävää kipua, vaan semmoiset siedettävät kivut on tuolla ristisellä molemmin puolin. Ja tuota, minä pääsen kauppareissulle tänään. Oh. Tokmannille lähetään tyttären kanssa pyörähtämään ja tuota, aivan mahtava homma. Hei, tämmöiset lasit on muuten kätevät. Näissä on tuota, tuommoinen 1,5 arvoinen lukuosa tuossa alhaalla. Tästä taittaa näkyä. Noin taittaa näkyä. Tuommoiset lukuosat. Voi pitää aurinkolasit päässä ja silti näkee lukkeja. Tämmönen huono silmäsempikin. Katsokee nyt. Joo, minä laitan varmaan lisäraporttia sitten sieltä Tokmannilta tai sitten semmoisen ostoskassireppuvideon. Saa nähdä. Itse pääsen automaatti Volvon kyytiin. Kyllä nyt kelpaa. Hei. Nähdään.